kohtaa, jota skippasi koti sohvaa, myöhemminkin ehtii lepää. Tämä minä tiedän. Voi kuule, tämä on se Robinin biisi. Se on Robinin biisi, minä olen fanittanut sitä Robinia, vaikka kuinka pitkään. Minä haluan laulaa tämän bändin nyt vaan. No niin, lähtee. Ja viikuu ja sinne päin. Hei, jäädä himaan jumittaa, joten hei, tehdään mitä. Missä nähdään, missä on tänään? Herra jestas! Robini! Onko se eturivissä Robini? Tule tänne nyt! Tule! Voi että! Tämä on minun haave! Ai kauhistus! Hei! Nyt! Hei! Heikki se Jamo! Terve! Hauska tavata! Mitenkä se nimmari nyt? Oisko nimmari? Hyvä bändi! Kyllä! Ai että!